Päätin, että näin torstain kunniaksi avataan tämä. Eli mä oon ostanut taas tämmösen yllätyshommelin. Joo, eiköhän sitä ihaltu tarpeeksi. Ja mä jo viime videossa, missä mä avasin tämmösen, mainitsin tämän, mutta näihin on nykyisin laitettu tämmönen kelmo. Et ihmiset ei revi näitä auki kaupoissa. Mä oon ihan sairaan tyytyväinen siitä, koska oli taas kiva mennä kauppaan ja huomata, että yhtäkään ei ollut revitty auki. Sen takia, koska tässä on tää, mikä hidastaa sitä. Kun ennen kuin yritti ostaa näitä, niin ne oli aina kaikki auki revitty. Eli ei voinut. Mut joo, mä pöpöttänyt jo ihan tarpeeksi, eli avataan tää. Ja tässä on se tavara, mikä siellä tuli. Eli se on tämmönen pieni juuston siivu. Ja tää on sen hattu. Ja tää on kans juusto. Ja se itse eläin, niin se oli tää super pieni lehmä, joka on pukeutunut juustoksi. Otetaan se pois. Se meni sohvan alle, pieni hetki. Tässä se nyt on, pelastettuna sohvan alta. Eli tää on sen juustoasu. Ja tässä on se ilman sitä asua. Ja tää on yksi niistä, mitkä mä oon eniten näistä halunnut saada, koska mä rakastan lehmiä. Ja sitten tässä on tää, missä näytetään osa näistä. Ja sitten täällä toisella puolella on tää.